löysin sut ehkä 2-3 kuukautta sitten ja siitä asti on joka päivä tullut kattoon, että oisko sulta taas tullut uutta videoa ulos. Ja on aina pettynyt, jos ei tuu. Sitten 2 semmoista. No, oot ehdottomasti mun lemppari ASMR-artisti, minä artisti. Okei, hyvä, kiitos. Ja ansaitset niin paljon enemmän tykkääjiä ja tilaajia. Sun videot saa mut aina nauraa ja toivon, että jatkat samaan malliin ja sydän. Kiitos. Tämä kommentti herätti mut aamulla. Mä ajattelin, että tommonen yksikin ihminen voi olla olemassa, niin sai niinkö ihan sikana virtaa. Ja no sitten mä päätin lähteä tonne tuo vähän matkan muutaman 10 kilometrin päähän semmoiseen suureen kauppaan, missä on sitten tuota semmoinen, on semmoinen paketti hässäkkä, että jos tulee niinkö paketti jostakin, niin sitten ne paketit on tullut sinne. Ja mulla oli tullut paketti, niin joulu alkoi jo heti aamusta, kun mä sain näin ihanan kommentin. Ja sitten mä menin sinne pakettikauppaan, eikö siis sieltä automaattisesti hakemaan niitä paketteja, niin vasta se alkoi se mun joulu sitten, kun mä esittelen teille tämän minun joulun. Ensiksi mä kävin tuohon ja sitten toinen, niin sitten mä eksyin sinne ison marketin puolelle ja kun mä tein sen tämän Tiny Facein tuossa, oliko se eilen, niin mä päätin, että minun pitää pikkusen jotakin kosmetiikkaakin ostaa, kun mä en siihen kosmetiikkaan ole hirveästi panostanut nyt näiden 40 elovuoden aikana, niin ajattelin sitten, että voisi jotakin pikkusen niin ostaa muutakin kuin nudeen huulipunaa. No, niin mä esittelen sitten ne, mitä mä ostin sieltä kaupasta. Ja nyt, mutta katsotaan ensin tänne pussiin. Kuunnelkaapa, kun mä aukasen tämän. Mä menen pikkusen kauemmaksi tuosta mikrofonista, ettei se kauheasti rapisi. Tai
vitsi, tällä kyllä kiiltää koko naama, kun tätä laittaa. Joo, ostin pikkusen väärän, mutta ei se haittaa. Ei se ollut niin hirveän kallis. Joo, mutta tässä on kuitenkin, täällä on semmoista, mie vaan katoin tässä, että tässä on loose powder, niin kuin irtopuutta, miten se, onko se niin kuin irtopuuteri? No en tiedä. No kuitenkin, niin katoin, että semmonen on, noin, siinä, joo. Sitten pitäisi muuta, täältä löytyy tämmönen, mie otan tuosta nuttuun pois tuon kannen, että mie mainosta vahingossa kettää, enkä sano mitään väärää. Ja sitten YouTube sulkee, mutta eikö en mie voi sanoa sitä, mie laittaa minut pois täältä. Toisaalta se voisi olla hyväkin. Joo, niin tota, niin mä ostin tämmöset, kato, eikö ihanat korvikset. Joo, niin mä ajattelin, että ne oli niin nätit, ne niin kimalsi nätisti siellä, mutta en mietiä kyllä kimaltaako ne täällä. No, ei se haittaa, pitää testata niitä joku päivä. Tämmönen paketti. Noin. Sitten kun mä tein sen, tuosta voi käydä katsomassa sen Tiny Face, niin minä siinä hukkasin, että mikä ostaa niitä uusia meikkejä, niin minä ostin tämmösen tätä on varmaan joku haukonut sillä kaupassa, kun minä, no kyllä minäkin haukasin sen kyllä, mutta tietysti sitä kukkaan kokeillut. No, aivan sama. Niin minä ostin tämmösen huuli. Kauheasti pelottaa, kun mie tuota noin niin hirveästi tämmösiä räikeitä punaisia käytä, kun mie on vähän tämmönen tylsä nuden ystävä. Niin, mutta kun mie, että jos mie jonkun semmosen meikkihomman teen, niin ne on tylsiä ne nudet, kun ne ei niinku näy. Niin tää ainakin näkyy, kato. Eikö näykki? Katsotaanpa minkä värinen tästä tulee, jos mie otan tän näin. Ja sitten minä laitan sitä tuon kätteen. Näytä. Herranen aika. Oh my god. Tää on niinku verenpunainen. Joo, se on tosi hieno. Minä haastan kaikki teet tekemään semmoset tiny faceit. Ja sitten... Joo. Eli tehkää kaikki semmoset tiny faceit. Ja sitten käykää tuota... Laittakaa niitä kuvia Instagramiin ja... sillä Tiny Facella. Tai vaikka joku Tiny Face Finland tai joku tai Tiny Face Suomi, että sen tietää, että ne on suomalaisia, kun mä en oikein löytänyt, että kuka olisi Suomessa tehnyt semmoista, mutta mie nyt kuitenkin tein sen. No niin. Sitten mie ostin tuota, sekin mulla on ollut haasteena tai ongelmana, kun mulla ei ole semmoista ollut semmoista niin kuin kajalia tai semmoista rajauskynää. Mie en ole koskaan kyllä semmoista tehnytkään, niin mie ostin sitten tämmösen. Tätä minä voin vähän naputellakin tälleen. Ai ku kiva ääni. Itestäkin kuulostaa kivalta. Kuuntele. Noin. Niin tää on tämmönen, mikä tää on? Tää on eyelineri. Joo. Tää on vesi. Waterproof. No olisiko taas pitänyt lukia siellä kaupassa, että lähteehän se sitten jollakin meikin puistusaineella pois. Eihän sitä muut ihmiset tekisi edes tatuointeja, jos niin tämmöisellä voisi piirrellä. Mutta enpä koskaan tämmöistä kokeillut, niin ostin sitten tämmöisen ihan noin niin kuin testi mielessä. Tämmönen, tässä on tämmönen pikku pullo vaan, näin pieni. Mie voin tälläkin vähän piirtää tämän kätteen. Katsotaan. No ei. Joo, koodilaite on. Joo. No niin. Tekin voisitte tehdä semmoisen ASMR-videon. Nuo voisi tehdä ASMR-ää, kun ne huutaa tuolla. No niin. Niin kato, mie tämmösen näin. Teen tämmösen viivan. Ootpa, mie näytän sen teille, että miten mie tän teen. Herran, kato. Aika ihana viiva. Vitsi, tällä voi piirtää vaikka mitä. Mahtava. Pikkusen kun minä huomenna herään, niin mulla on kaiken näköisiä juttuja naamassa, kun
kun se saa antaa palautetta tästä tuonne tuotesuunnittelijalle ja insinöörille, että no mennään tämä karanteeni, niin tässä tietenkin näinkin. No nyt lähtee. No nyt se räpsähti takaisin sinne. No morjens. Kato. Noin. Sitä vähän tulee tuolta noin, niin mie vähän näin, kun mulla ei oo tässä nyt niitä meikkijuttuja, mutta katsotaan, minkälainen kiiltokuva tässä. Minkälainen kiiltokuva on naama mulla on sitten kesän, kun mie kävelen tuolla ulkona. Ai niin, mutta ei saa kävellä missään, kun on tuo karanteen. Tai siis, eihän täältä missattilta tulemaan mitään. En mie uskalla, kun se pölähtää täältä. Saako tästä tämän pois? Tässä on tämmösiä reikiä, kato näin. Pikkusen tää tekninen juttu. Tässä varmaan alkaa opiskelemaan tämmönen seksi, niinkö... Joo. Joku tämmönen... meikkiteknikko. Onkohan semmoista ammattia? Joo. Mua tuolla mölisee. En mä saa tästä, mutta tiedätkö mitä? Tehdäänpä sillä lailla. Nyt mie sai uuden idea. Mun pitää kirjoittaa se heti ylös, että... Sitten kun mie sanoo minun kädet, meikillä tehdä taas semmoisen meikkitutoriaali. Haluaisit, olisiko se hyvä? Joo. Niin tehdäänpä sillä lailla, niin mie jätän tämän nyt tähän. Näin, mie pistän tästä nyt tämän kannen kiinni ja lopetan tämän ihmettelyn. Niin niin kommentoipa sinne alas, että mitä, että olisiko semmonen niinkö lainakäsillä tehty meikki. Juttu hyvä. Tuossa olisi nyt uusia kivoja tuommoisia värejä, mitä mie kyllä haluaisin kokeilla, mutta mie nyt systeemit. Minä olen aivan ihastunut tuohon nyt. Musta ja punainen tosi kaunis. Joo. Niin tehdäänpä sillä lailla ja kiitos kun katsoit videon ja pistä kanava tilaukseen ja kerro vaikka kaverillekin, että meitsi tarvitsisi tilaajia. Että pysyy mielenkiinto yllä tehdä näitä videoita. Ja kiitos kaikille teille, jotka olette jo tilanneet kanavan. Olette erittäin arvokkaita. Koska te niin kuin ruokitte sitä minua niin kuin sisällötuottajana, että minä niin kuin haluan tehdä näitä videoita. Että kiitos siitä. Kyllä joulu on mukava. Heippa. Semmoisia, mitä mä en ole vielä julkaissut. Mutta jotenkin musta tuntuu, että mä en niitä edes piti julkaista, kun on niin tyhmiä. Oot ehdottomasti mun lemppari ASMR-artisti ja ansaisit ansa. Oot ehdottomasti mun AS. Oot ehdottomasti vittu. Mitä? Teen videota. Perkele. Nyt se tulee tuo. Oliko pakko? Me elvettiin. No kuva. Me pois nyt siitä, kun se onhan se nauhoittamassa. Oh. Hyvä. No niin. No niin, mene nyt.
No ne aivan, mulla on joulu, eikö se enää? No niin. Mene nyt pois siitä. Ja etkä hakkaa, etkä paisko. Tää tulee bloopersi. No niin, nyt se hävisi tämä perkele meni kiinni tämä. Joo. Päätin lähteä tonne sittarille. Ei kaupallista yhteistyötä, en tee. Onko tämä nyt tämä paketti? Siinä kävi. Otakko tuon pois täältä, se kuvaa edelleenkin, mutta otakko tuon, miehen saa sitä, kun se sattuu tuohon kätteen. Mie en saa sitä. Mie voin pitää tästä kiinni, jos sijoitat sen sitten. Noin. Hyvä. Kiitos. Missä on muuta? No älä muuta sanoa.